No niin, ja huomenta aamupäivää täältä Jurvan kuuluisalta torilta. Tästä näettekin tämä koko torin, se on tämä koroke tässä. Hotellirakennuksen päärys, ja tässä me ollaan sitten näitä lauantaipäiviä vietetty ja näitä näkymiä tässä katteltu. Siinä on lounasravintola, joka ei ole viikonloppuisin auki. Ja sitten on meidän pankki. Ja sitten on K-kauppa. Tässä se niin sanottu Jurvan puuron silmä. Ja niin kuin näkyy, niin parkkipaikka ei ole torimyyjillä mihinään rakkaudessa. On taimimyymälläkin jo tullut ja meillä on täällä vaunu valmiina taistoihin. Ja toivotahan, että olisi kovasti nälkäisiä ihmisiä. Ja sitten ei muuta kuin hommia. Hyvää päivänjatkoa kaikille.